No niin, tässä Jami Kuparinen Häkkiradiosta taas täällä Cage 21. Mulla on tässä voittaja vieressä Makuan Mr. Finland Amerikan. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Nappasit hienon voiton tuossa Tom Dugusnesta. Ja näytti siltä, että sä olit aika dominoiva siinä. Miltäs matsi tuntui siellä kehässä? No ei varmaan missään vaiheessa käynyt mielessä, että mä häviäisin taottelu. Että mä menin omalla vahvuudella taas kerran ja olin harjoitellut sitä, että mä läpsystä heti jalkoihin ja se onnistui. Pienen kiemurtelun jälkeen mä sain sen, mitä mä hakin. Että meni suunnitelman mukaan. Oliko se giljotiini tiukalla, mitä kaveri haki siinä? Oli se oikeastaan. Mä tunsin pientä semmoista kiristystä siinä. Ja ellei mua olisi neuvottu tuossa pari viikkoa sitten siitä, miten siitä pääsee pois, niin mä olisin varmaan jäänyt siihen. Että yleensä mä slämmään se, mutta nyt se oli hyvä, että mä roikotin sitä, että se koko ajan löystyi. Että siinä on vaikea kaveri enää kiristää, mutta jos mä menen maahan, niin sieltä saa taas kitkaamaan tuosta, niin saa kiristettyä. Hyvä meni näin. Miten sä olet taas kotiyleisö edessä ottelemassa, niin antaako se semmoista lisävirtaa, lisäenergiaa? Totta kai se antaa. Mä tunnen itteni niin kotoiseksi täällä, että mulla on vaan äiti katsomassa ja siskon poika ja sisko ja parisataa kaveri, niin eihän tosta enää pysty häviämään. Että jos häviää, niin sitten voi syyttää vaan itse, että enää ei voi sanoa, että oli huono tuuri tai kukaan ei kannustanut. Pakko kysyä tuosta sun sisääntulosta, se oli aika taas mahtavaa, että menikö kauan suunnitellessa vai? Ei oikeastaan, mä teen kaverille töitä karaokebaari ovella ja mä tapasin tämän tytön siellä, kun se lauloi ja eihän mä voinut muuta kuin kysyä heti, että pääsit se laulaa ja ei siinä ollut kahta kysymystä, se tuli laulamaan ja viikon varoitusajalla tyttö oli paikalla, että kiitos Emmille siitä. Mitäs sulla on nyt sitten tälle vuodelle suunnitelmia vapauttelun osalta? Vapauttelus 6.4. Turussa uudestaan, mutta sitä ennen on pieni TV-ohjelma, mitä mä en saa valitettavasti vielä paljastaa, mutta ehkä kaikki tulee huomaamaan sen, että mikä se TV-ohjelma on. Ja ehkä mä rakennan sen rekordin sinne 10 yhteen ja sit haen sen kovan palan sieltä, että nyt on mennyt peruspainilla kaikki, että sitten kun mä otan sen kovan jätkää vastaan niin tuolla häkissä, niin kyllä mä haluan olla kokonaan valmis. Sitten ei voi enää sanoa, että en treenannut. Onko Suomessa vai ulkomailla, oletko miettinyt? Kyllä mä luulen, että mä otan sen Suomessa. Mulla on niin paljon paremmat oltavat täällä, että näkee noista. Varmaan huomasi jokainen, että toi on mun kotiyleisö. Onko sun mitään viestiä, mitä sä haluat lähettää tänne kotiyleisölle? Ei. Kiitos, jatkakaa sitä kannustamista, niin mä jatkan hakkaamista. Lupasit tänne matsiin sammuttaa tulee ja sen todellakin teit. Onneksi olkoon voitosta ja ei mitään muuta kuin hyviä jatkoja.